No moi, mun nimeni on Maija ja tää mun kanavahan on Mummu Kutoo. Mulla on ollut tää alkuvuosi ihan hirveän kiireistä. Mä oon käynyt katsomassa vauvoja ja mä oon yrittänyt niille kutoa kaiken näköistä kivaa niiden pipojen ja sukkien ja tumppujen lisäksi. Ja en oo siis ehtinyt tekemään näitä videoita. Nyt mä oon vähän ommellut. Mulla on täällä yläkerrassa ompelukone ja saumuri. Ja mä oon nyt sitten tehnyt tämmösiä. Oon tehnyt 2 pientä aluslakanaa. Sitten mulla on vielä tuolla kankaat noihin pussilakanoihin. Nämä on ihan vaan päärmännyt nää. Vetänyt ensin saumurilla ja sitten tehnyt päärmeen tänne reunoihin, paitsi hulpioreunaan. Siihen en tehnyt mitään. Sitten mulla oli myöskin tämmösiä tikkikankaita. Näihin mä olen vetänyt saumurilla ensin tän. Tää on siis nurjalta puolen tämmönen ja oikealta puolelta täällä on kaiken näköisiä kivoja elukoita. Olen vetänyt sitten saumurin jälkeen tähän kanttinauhan minokantin reunoihin. Nyt mun täytyisi nää pestä ja viedä nää sitten tonne vauvoille, kun vauvat pääsi kotiin perjantai-iltana. Elikkä meillä on nyt vauvat on kotonansa ja siellä on kaikki ihan ok. Mä olen myöskin kutonut tässä tämän alkuvuoden aikana. Elikkä mä näytän täältä teille tämmösiä. On tämmönen haalari. Mä en ole pantaa siihen kutonut. Enkä myöskään noita tossuja. Ja värikin on vähän muuttunut matkan varrella. Mutta tämmönen haalari. Tää on lehdestä vuodelta 1995. Kaikki kun pitää säästää, niin sit löytää tämmösiä aarteita. Tää on siis ihan Novitan lehti. Novita käsityöt erikoisnumero. Ja mä oon kutonut tän saman haalarin 8 vuotta sitten Väinölle, joka sai tuossa nyt marraskuulla synttärilahjaksi sen tapparan pipan ja kaulaliinan. Mulla on nyt toinen näistä haalareista on jo valmis. Eli tämä vaaleanpunainen täällä on vielä muutama silmukkamerkki, että mä tiedän sitten laskea tuohon toiseen haalariin. Siinä on tommonen kirjattu kuvio. Siinä ohjeessahan oli useampikin kuvio. Siinä oli kaikissa näissä kavennusväleissä. Niissä oli B niin kuin baby. Mutta en halunnut tehdä semmosia. Tein vaan tän yhden kuvion. Sitten täällä puntissa oli ne tossut. Niin tein vaan tämmöisen reunan ja sitten tein muutaman kerroksen aina oikein juttua ja laitoin sinne tommosen silkkinauhan. Ja toinen on, ton väri oli ruusupuu ja tää toinen on tumma turkoosi. Takakappale on siinä ja tässä on tulossa sitten etukappaletta. Että ehkä tämäkin jossain kohtaa valmistuu. Nämä on aika pienet nämä haalarit, mutta jos ne nyt tämän kevään mahtuu, niin ihan hyvä. Mulla on aloitteilla tuolla alakerrassa myöskin ne Johannan rynkkäpyysukat. Taikka niistä nyt tulee säärystimet. Hän toivoi säärystimiä. Ja
semmoset mä ajattelin nyt sitten tehdä. Sitten siellä on myöskin, sain joululahjaksi ystävältä seiskaveikkalankaa aika paljon, niin teen sitten siitä ensi syksyksi noille pienille jotain kivaa. Haalaria ajattelin, mä oon joskus tehnyt yli 20 vuotta sitten kummitytölle semmoisen haalarin, mikä oli ihan neulottu pelkkää oikeeta, paitsi tietysti resorit punteissa ja ihansuissa, mutta se oli ihan muuten oikeeta kudottuna, ja sitten mä kirjailin siihen kaiken näköisiä kivoja kuvia. Siellä oli sateenvarjoa ja nalleja ja leppäkerttua ja siellä luki kummitytön nimi ja kaikkea, että katsotaan mitä mä nyt sitten näihin haalareihin keksin. Mutta ei mulla tällä kertaa muuta. Mä yritän taas jossain kohtaa teille laittaa videoa ja oikein hyvää kevään jatkoa teille. Ei muuta kuin pistäkää kanava tilaukseen ja tykätkää, peukuttakaa ja moikka!